Ja oi, tota, no, niin onko sä heti, kun oot valmis, niin... No, eikä tässä auta. Ei tää niinku odottelemalla parane tää tilanne, mihin joo, sinä olet minut ystäväni laittanut. Tää on hyvä, niinku, että heti kun en ensi treffeillä sulle lämmennyt, niin sit sä laitat pahan kiertämään. Noniin. Ei muuta kuin ääntä kohde. N-y. Sieltä nyt lähtee. Lähtee tulemaan. Joo, hyvin menee, hyvin menee. Nyt kun rupeaa ensimmäiset kuplat tuntumaan. Joo, ei muuta kuin alas vaan, anna mennä. Kyllä se sinne menee. Hei! Hei! Niin! Ei muuta kuin ääntä kohti vaan. Yksi väli on nyt. Ei, kamaan! Mulla on kieli tulessa. Anna mennä. Anna mennä, loppuun asti mennä. Ei, kyllä nyt ihan ykkösellä pystyt vetämään, mutta sinne se alas siis, meni kuitenkin suht nopeasti. Siis huhhuh, toi miten toi niinku hiilihapot oikein tarraa siihen kielen ympärille. Se on ihan, se on todella hämmentä. Mutta en röyhtä se kertaakaan. No niin, leidimaisesti juotu. Joo, niin mä oon kyllä, mä oon vähän pettynyt tää näin. Mulla on nyt lainausmerkissä niinku ykkösellä. Niin, kyllä siinä kaksi tota, taukoa taisi olla. Okei, no mutta hei, haluatko sä haastaa jonkun? Haastetaan kaikki yleensä jatkojen kuulemaan. Kyllä mä tiedän, että me laitetaan tää nyt niinku entiselle jatkojen jäbälle eteenpäin. Viki, Ville, Eerikkilä. Kyllä sinne suuntaan lähtee tästä näin. No, tässä tapauksessa Vissu Challenge. Hei, Vissulle Vissu Challenge.